Suomi, terve. Kalja porinaa. Tänään on arvostelussa Amorphis-yhtyeen olut. Ja taustalla pitäisi kuulua Amorphis-yhtyeen musisointia. Legacy of the Thousand Lakes. Tuhannenjärven perinne. Tää on Paleale, 5% ja Green Shimmer of Moonlight in His Feathers and Rays, Raven in Black Forest, Absolute Design as His Light in the Cold Water, Laughing, Embrace the Decisive Moments with Amorphis Pain, a Feel from the Both Sides. Handmade while headbanging by Maku Brewing, Tuusula, Finland. Okei. Okay. Sori tuosta esittelystä. Tää musiikki sai mut liikkeelle. Amorphis on semmosia bändejä, että sen logo oli tommonen silloin, kun mä siihen tutustuin. Mä olin lukiolaani joskus 90-luvun alussa ja aivan ihmeessä, että mitä, voiko oikeesti suomalainen bändi tehdä tämmöstä näin? No, kaikeksi onneksi kävi ilmi, että kyllä voi, ja ihan sen jälkeen sitten kävi ilmi, että myös semmonen kuin Sentesetti tuossa hyvin lähellä Muhoksella, niin teki vielä samanlaista hommaa, ja voi veikkoista, että se avasi uudet maailmat. Joo, sitten myöhemmin Amorphis muutti tommoseksi logoa ja no, musiikki muuttui jonkun verran, mutta hyvänen se on säilynyt ja se uusi levy on todella kovaa vieläkin. Mutta maistapa tää olut nyt. Eli Maku Brewingin Tuusula olut. Ja tää oli Paleale tyyppinen. Valmistusaineet on vesi, ohramaalas, humala, hiiva. Vegaaninen, gluteeniton. Ai. Eikä positiivisia puolia. Jollakin muillakin yhtiöllä on näitä oluita ollut. Mokoma oli viimeksi kun katsoin, niin se oli valitettavasti alkoholiton. Ei siinä, kyllä alkoholittomillakin oluilla on oma paikkansa. Mut se paikka ei toistaiseksi ole ollut tämä. Joo, no. Tää on luultavasti suodattamaton olut, koska tää on aika vähän samaa oloinen ja mikä on tietenkin hyvä asia. Maistetaan. In this world, water is war. Joo. Humalo oli tää aika mieto. Ei hirveästi puraise. Tämä on aika tämmönen niinku drinkapeliitin juotavuus tällä ihan ok. Ja kyllä tämä siis sillä niinku maistelu ollut, että tämä välttämättä menee, mutta hevin kuuntelu oluina varsin hyvin näyttää menevän. Ja mitäs nyt muuta voisi sanoa? Pakko keksiä jotakin juttuja. Maistuuko tätä kesän vihreys, mistä sanotaan tässä tekstissä? Kesän vihreys. Joo, kyllä tälle kaikki niin täytyy peukku antaa. Tämä on aivan hyvä bändi ollut ja
Suositaan amorfista kaikissa muodoissa myös sisäisesti. Moro.